Kaunis katsoja, me ollaan takaisin Tylypahkassa. Teidän pyynnöstä mä otin itselleni Harry Potter skinin, niin mä oon nyt tän Dumbledore. Dumbledore-kellon rohkelikon puku päällä. Me ollaan matkalla meidän ensimmäisen niin kasvioppitunnilla, mä en tiedä mikä se on, niin kasvitaika. Anyways, johonkin tänne näin. Greenhouses. Nää on vissiin näitä kiljuvia. Joo, nää on näitä kiljuvia kasveja, mitä me käsitellään. Mm-hmm. Tää muuten näyttää ihan sitä opettajalta, eikö näytäkin? Savalainen hattu ja kaikki. Mut joo, mistä sinne kuulonsuojaimet sai? Tuolla on tommonen kirkuva, tosta saa katsoa kuulonsuojaimia. Ei kuulu mitään. On kyllä siistiä, että nääkin tähän niinku laittu. Oi vitsi, mä putosin. Ui samperi, mä säikäin. Tässä kuuluu ihan hirveitä ääniä aina. Hei rohovessori. Tehtävä tehty. Nää on täällä pimeässä täällä odottanut koko ajan kiltisti. 10 pistettä rohkelikolle. Mitä me seuraavaksi? Mikä on seuraava oppitunti? Tänään jännittävin osa. Transfiku Veraverto. Ai nyt tulee eeppinen katsi niinku... Mäkkarmioa muuttuu kissasta. Tää on jännä luokka. Tää onks tää niinku... Tää on niinku jäätä. Siisti, kun tää heijastaa tälle. Noniin, boing, boing. Ja boing. Yes, yes. Ai nyt se pitää käyttää se taika. Why? Mä olin liian hidas. Älä viitti. Noniin, stupify. Jää, ankka. Eiku siis sorsa. Smash like hyville musiikeille. Voi kato. Tää on lifehacki. Ai, lifehack. Mä fuskaan. Miks mä muutan näistä sorsia, mitä mä hyödyn tästä? Tänne taisi lähteä tänne. Muiti ottaa sieltä vikaltakin se avain, voi vitsi. Sorsa. Sorsaa, mä tuun räjäyttään suu, sun kannattaa paetaa. Se on painu jo. Tossa se on. Noni. Hyi vitsi. Hiljaa! Mistä mä saan kuulosuojelmat tästä? Eikä... Musiikki loppu. Laitto kuulosuojelmat. Voi. Vielä tää jatkuu. 1, 2, 3, mennään tänne ykköseen. Pippi. Kattokaa tää eeppinen parkour. Yes. Okei, jotenkin pitää näillä magneeteilla. Mut ihan sikana näin. Pidetään se tänne ensin. Noin. Sitten me päästään tää... Pidetään tästä. Noni. Nyt sitten pyöritetään tää... Näin. Kiitän. Sitten vedetään toi tohon. Pidetään toi tohon. Easy games. Saa helppoa, kun on helppoa, kun on fiksu. Okei, mä menen vielä sinne. Täällä on selvästi joku secretti. Tää yritetään piilotella. Tää on joku Dumbledoren spesiaaliaare. Yksi raha. Eiköhän? Oli se joku 10. Ovi numero 3. Mikähän eeppinen putsle tämä on? Se on varmasti joku eeppinen. Mennään nyt alkua alohomoralla tuonne sisään. Tietää mitä siellä on. Ajatellut tämmönen ritari. Hahaa. Epic. Toi pitää jotenkin saada ylös, mä näen sen. Mutta miten? Tuolla on vipu, miten sinne pääsee? Kato, ei tätä tarvitse alohomoraa, tässä pääsee yli tälleen. Kun osaa parkouraa niinku pro. Vedetään tosta nyt. Mut ei siinä käy mitään, kun se... Tulee toho. Mitä mä tästä hyödy? Vai... Venää? Ah, toi on blokittu. Totta kai. Eikä. Hyjä! Häsää. Eiku täällä on... Täällä on tikkaat. Pitää vetää se tonne uudestaan. Ja nyt vedetään se.
Taktista. Pro parkour-mestari, minä hakemaan arku. Se 25 kolikkoa ja joku kirja. Lähestytään sitä, että me voidaan saada luuta itselle. Se maksoi aika paljon kyllä ne luudat, mutta 20 pistettä rohkelikolle. Me oikein kerätään pisteitä. Nyt taas jännittävä, mitä tulee seuraavaksi. Expecto Patronum, mä jotenkin arvasin. Nyt me saadaan meidän suojelijos. Ja mua kiinnostaa, pystyykö siihen jotenkin vaikuttaa, vai onko se vain kaikilla sama. Nyt päästään ankeuttajia vastaan. Ne Dark Spiritit, mitä vastaan mä taistelin aikaisemmin, ei ollut ankeuttajia. Ne ei ollut Dementor. Ne oli ihan vain Dark Spirit. Hello. Banger. Oh-oh, ankeuttajia vastaan. Oh-oh. Mä oon vieläkin ykkösluokalla ankeuttajia vastaan. Ja tää sanoo mulle erittäin vaarallista taikaa. Mä oon ykkösluokalla. A dementor cannot be killed. Ankeuttaja ei voida tappaa. Hello, Mr. Lupin. Mä saan valita. Ahaa. You will be able to change this. Mä otan Niffler. Mä tiedän mikä on Niffler, mutta mä otan Niffleri. Mikä toi viimeinen taika? Oispä se Avada Kedavra. Niffler! Se oli se, mikä oli Fantastic Beasts-leffois, mikä tunkista rahaa sinne sen vattaan. Se ihmeessä semmonen ankeuttajia vastaa ykkösluokalla chillisti. Syökää Niffleriä. Mä voin seistä vaan tän nurkassa ennen mua löydä. Syö Niffleriä siitä. Tää on hyvä taika, nyt me voidaan mennä Apua! Me voidaan mennä vieraille Azkabaniin, tiettiks? Niffler! Tää tapahtuu, me voidaan vähän Stupifyta. Stupify! Niffler! Oppi ykkösellä. Harry Potter ei oppinut ykkösellä ja mä oon ykkösluokkalainen. Ui, Samperi! Lupin huijas mua. Mä tiesin, että se juksutti mua. Mutta mä en tiedä, että näin törkästi pudotti mut joku 100 metriä tälleen kuiluun, sillä jalat murtu. Elikkä pitää mennä tiettyä polkua. Selvä. Elikkä 3 blokkia. 1, 2, 3. Sitten vasuriin 3. Ykkako. Etiäpäin 3. Ui, Samperi, ouch. Sitten vissiin tonne päin. Ehkä. Ouch. Mä en näe, hitsi. Se on joku 4 eteenpäin. 1, 2, 3, 4. Au. Ha! Justiinsa selvisi. Pidetään kyllä hiilaukset. Ankeuttajat pentele. Mulla on Niffler mun apuna. Tosta noin Niffleriä saatte kuule. Tällainen chillipaikka täällä tylipahkan alle. Ihan chilli. Muutama ankeuttaja ja tämmönen kunnon kuilu. Sun on pare antaa mulle Lupini monta pistettä. Tää Lupin sanoi, että joo, ei sen sillan täytynyt romahtaa. Ei. Ihan varma niinku huijaus. Kyllä mä nuuhkase. Kyllä mä haistan huijauksen, kun mä semmosen näen. Apparation. Holy damn. Travel to Ministry of Magic. No tiedätte, kun ne menee semmoseksi kierteeseen ja ne teleporttaa. Periaatteessa teleporttaus. Ministry of Magic. Elikkä siis varmaan Lontooseen. Tästä voisi nopeasti katsoa, mitä paikkoja tässä on. Onko tää Chamber of Secrets? En mä tiesin, että se on tässä. Mä haluun ihan sikana joskus päästä. Tämä on Room of Requirement. Elikkä siis se, mihin meni Phoenixin killassa. Täällä on niin paljon kaikkea, mitä voi löytää. Tosiaan nyt ollaan Lontoossa. Dumbledore Lontoossa, taikasava kädessä.
Chillisti. Olispa luuta, niin pystyisi vähän nopeammin menee täällä paikoista toiseen. Tai rahaa semmoisen. Ministry of Magic. Ministry of... Tänään jästit tuumaa, jos mä teen vähän taikaa. Stupify! Jästit sano mitään. Mennäänköhän sinne täältä edes. Leikin leppois, niin meni vessasta. Ne meni vessanpöntöstä alas, sitten meni puhelinkopista alas. Vähän joka paikasta mennyt. Musta tuntuu, että se on täällä toilets. Se on ihan varmaan tää. Noni, tiesi. Jos on kattonut Harry Potter-leffat, niin kato, löytää joka paikkaa. Speak to Will Kietykross. Oi samperi, kattokaa miten hieno tää on. Herranjumala. Onkohan tässä Voldemortia tässä tota? Ihan varmaan on. Pääsee tappelemaan Voldemortia vastaan tässä pelissä. Noni, tälle kun minun pitää puhua. Kitupiikki, se haluaa multa 500, että mä pystyn osallistua. Elikkä toisin sanoen tää peli haluaa, että mä vähän nyt teen jotain muutakin kuin näitä tehtäviä eteenpäin, niin mikä on kyllä harmi. Mä en tiedä, kelle mulle tulee aina mieleen tästä... Mulle tulee aina mieleen tästä asemasta se kohtaus, missä Harry näkee Voldemortin täällä. Se on jossain unessa. Ja sen Voldemortin pää silleen sätii silleen jotenkin. Se on jotenkin niin creepy kohtaus. Mä muistin se aina. Drop the base. Noniin joo. Parkour-mestari. Kato, siinä on kurnuttaja. Yes. Neville, anna se satku tänne. Mä se voinut käydä ostaa sille femmalla uuden sammako ja saada satku sille. No worries. 150 saa tämän tehtävästä. Okei. Okay. Ja kato, mä päästin tänne tota... Ronin kämpille. Nice. Mitäs tää haluaa? Mä otin kaikki tehtävät vaan itelle. Noni hei. Tyhmä sammakko. Tässä on 200. Mä teen tän, mä sit mulla on suoraan 500. Travel to London. Hei, nyt lopettakaa. Nyt saatte luvan lopettaa senkin kurnuttajat. Plöts! Eli mun pitää vaan hakea joku pari tavaraa silleen, that's it. Saan 200 siitä. Aha, niin nää pitää kerää siis 10, se oli vasta ensimmäinen. On aika pitkä sittenkin. Se olisi kiva, jos tähän olisi tehty jotain niinku reaktioita näille. Esimerkiksi kun tekee tämmösen pommin näihin jästeihin, niin eihän ne epäile mitään. Ei niinku minkäänlaista reaktiota. Damn, täällä on tää vitsin tota... maailmanpyörä, mikä on oikeastikin Lontoossa. Oi, siellä on meidän viimeinen. Voitteko te uskoa tätä? Ja 10, ihanaa. Nyt mennään Ministry of Magic, eli Wizarding World. Noni, senkin kitupiikki, mulla on sun 500. Häh? Mulla pitäisi olla 500. Mulla on 456, miksi? Mollu viisly. Mitä mun pitää tehdä? Leipo kakku tän kanssa. Aha, pitää tappaa 20... sammakko. Vähänkö helppo. Nyt jos se on 500, niin sit mä kyllä suutu. Katotaan. Mä kaipaan näitä tylypahkan musiikkeja. Mä haluun takaisin tylypahkaa. Noni, nyt senkin kitupiikki. Nyt on 500. Nyt on! Täällähän mä teleporttaan joka ikiseen paikkaan. God damn, dude. God damn. Ja oliks tää nyt siis mun viimeinen taika? Joo. Elikkä valitaan kohta. Ei vitsi oikeesti, tää peli on vitsin siisti. Mitä ihmettä. Miten on tänkin tehnyt? Nää on kyllä ihan vitsin hyviä koodaajia ollu. Ai että nyt alkoi tylypahka musiikki. Pääsis täällä porteista läpi. Näin ei pääse. Tää on muuten vitsin jän OP kyllä. Pääsen mihkä tahansa periaatteessa tässä pelissä nyt. Tää kyllä animaatio on tosi hieno ja smoothi kyllä. Tulee zip, zip, zip. Okei, mä pyörin vaan ympyrää. Ja viimeinen avain oletan, että löytyy täältä. Nyt pitää valita vaan tuo umpikuja. Thank you. All kolme, kaikki kolme avainta. Näistä saa kolme tämmöstä, mitä tarvitsee sitten tonne. Mä oikeastaan tajuu, että miten on pystynyt tekemään tämän Microsoftin sisälle. Tän kaiken. Mä en tajuu sitä ite. Follow me if you will. Täällä on joku. Mä tiedän, että täällä on joku nyt suunnitelma.
Sulla nyt ei ole mitään hyvää mielessä, mä tiiän kuule. Käsillä rymisee. Kuolan syöjiä. Eiks mä oon ykkösluokkalainen? Joo, hei, kyllä mä pärjään. Ne tekee mun avare kedabraa. Mä pärjään joo. Mä oon ykkösluokkalainen. Kyllä mä pärjään. Se lähti karkuun ja mä jään tänne ykkösluokkalaisena taistelemaan. Koittaan tää mesta. Vähän siisti. Mitä tapahtuisi mennä tähän? Hups. On ykkösluokkalainen vastaan 8 kuolonsyöjää, mitkä osaa teleporttailla. Miks ne lyö mua? Niillä on taikasauvat, millä voi tehdä taikoja, niin ne tulee lyömään mua. Nää syyttää nyt, että mä räjäytin ton seinä, ja näin usko, että oli kuolonsyöjiä, koska... Operation. Mitä mä nyt voin enää oppia? Mitäs mä karmiva täällä tekee? Order of the Phoenix. Okei. Elikkä nyt mä pääsen Phoenixin kiltaan liittymään. Mut hei, kaunis katsoja, eikä lopetella tää jakso tähän näin. Seuraavassa jaksossa liitytään Phoenixin kiltaan ja tutkitaan lisää näitä paikkoja. Opittiin kaikki loput taijat, mitä tässä pelissä oli, niin tässä jaksossa. Ja mä voin kuvitella vaan, että minkälainen seikkailu meillä on edessä. Heittäkää tykkäys, tilatkaa kanava ja me nähdään seikkailussa. Moro.